teidän lähin esimies on. Jos ette tiedä, niin tämän puhuttelun jälkeen tulkaa tähän auton eteen, me järjestellään teidät sit ryhmiin ja joukkueisiin. And if there are people who don't understand or don't speak Finnish, after my speech here, please come here and I will explain the same thing briefly to you in English. Käydään ihan ensimmäisen läpi, kun nyt ollaan puolustusvoimien maalla, tämmönen ohjeistus, joka PV... En halunnut ahdasta tehdä. Mitä täällä tapahtuu? Ajoneuvosta nousu, pitäis tapahtua ripeämmin. Kestää! Se grillin kautta. Mikä on tunnelma? Ihan hyvä. Se on hyvä. Nesteytys kohdillaan. Vai mitä, Sami? Joo, ehdottomasti. Kirkastuu sun valot. Tässä on meidän uljas 4. ryhmä. Ja päiväsankari. Any comment? Ihan. Missä sitä vois paremmin synttärinsä viettää? Niin, hyvässä seurassa. Ei missään muualla. Kinkkui siellä on liikaa, sen partio. Ei mulla oikein muuta. Tää on vaan vitu hieno. Se on hieno. Se on hieno, että mies nauttii. Todellakin. Ei ollut hukka heitettyä rahaa. Ei oo. Ei jälleen ole partio-ohjaajia. Nyt mulla on ainakin väärä laji harrastuksena. Tässä jo mietitään syntiä syviä.
Miten mietitään? Paavari mieti mitään. Mietin huomisia taistelutaktiikkaa. Taktisia niinku moveseja. Kyllä. Jaha! Rauma kasvatti. Hemi. Any comments? Ehkä myöskin Oino Godspottilassa. Emme joudu puolipyttölkkiä. Eikö mä oon haistanut vasta? Taistelija suontausta. Rakkauden lähettiläs. Jumalan lahja Suomelle. Meidän kilpakuva poika. Joku täytyy hoitaa tää publinen puoli sit. Selvitään niistä sunnuntaien viimein. Oh yeah. Minä juon sen yksin ja huomenna on. Alkaako täällä kenties meno laantua? Ei ala menulaatu, alkaa kokilla. Kokilla vaan vielä päällä. Hieno homma. Yleisö alkaa vähän niinku hiipumaan jo. Voi perkule. Musiikki pitää koki hereillä. Läpi yön aamuun asti. Tässä vaiheessa voisi merkivä vetää Ranskan vallankumouksen aikana vaikuttaneen valistusfilosofin, matemaatikon, ennen kaikkea matemaatikon ja parlamentaarikon viimeiset sanat, mies vangittiin ja sen jälkeen teloitettiin. Viimeiset sanat olivat: vielä joskus koittaa aika, jolloin aurinko luo sateensa vain vapaiden ihmisten ylle, joilla ei ole muuta isäntää kuin järkensä. Voidaan kiitos, se ei ole vielä. Nyt oikeesti mä annan pienet tolle, joku opetellut ton ulkoa. Tää oli parempi kuin Gladiaattori. Itsensä esittely, tää oli mun mielestä paljon parempi. Totta, mikä sä esitellyt ittees tolleen, kun kysyttiin, että esittele ittees? Mies ilman nimeä, mutta tein lainauksen. Erään aikamme komissa suurmiehistä. Ja siitä lähtee. Otto. Kerrot sä Rekola, että sä jäät historiaa ton takia? Silloin kun minussakin oli jotain muutakin jäykkää kuin käytössä. Ei ole kuvaa taas. Miltä on tuntunut tää? Tehdään kahvia ja myö vaan jotain mopolla, eiku Vatserilla. Kyllähän tässä naisia sais olla enemmän. Kyllä nää hyvä hommeja jo. Vai mitä viitit? Kyllä nää on hyvä hommeja. Missäpä jo ärkioskin? Käteni osoittamassa suunnassa. Selvä. Ну что, русская бригада? Какое настроение? Мы готовы всех убить. ЗБС. Мы сейчас такую тюрю заебашили, что Эду, маленькие дети смотрят это видео. съели, что теперь, если штаны снимем, у нас будут и огнеметы. If there are people who don't understand or don't speak Finnish, after my speech here, please come here and I will explain the same things briefly to you in English. Käydään ihan ensimmäisen läpi, kun nyt ollaan puolustusvoimien maalla, tämmönen ohjeistus, joka PV on vaatii meiltä. Eli ne on aika simppeleitä juttuja, mutta näistä pitää pitää kiinni. Paloturvallisuus. Avotulen teko on täällä tukikohdassa täysin kielletty. Saa tehdä notkea vain sinne, missä notkea jo ennen on ollut. Olkaa varovaisia liikenteessä, sekä autoilijat että kävelijät. Ei jäädä sinne alle. Täällä on myös raskasta kalustoa, kuten tämä, vaunuja. Sieltä näkyvyys on rajallinen. Pimeällä ei ajeta ilman valoja koskaan, ja pimeällä ajetaan vieläkin varovaisemmin kuin normaalisti. Haavoittuneita sotureita voi siirtää samalla tavalla kuin omia haavoittuneita. Ja jos haluat tehdä siitä vangin, niin paikkaat sen omalla lääkintämiehellä sen vihollisen haavoittuneen. Keltainen auto. Älä mene sinne tielle, pidä se vasen sektori. Mistä vitusta ne ampuu? Pystytkö kertomaan,
Hirvitornissa nähdään, että mihinkä suuntaan Hirvitornissa se vihollinen on. Eka 4 kuulee. Kaikki suunnitelman muutos etene 1 Ekko 4 sitä tietää. Benni ja muu tukiosasto etenee panssariuraa, joka on tien pohjoispuolella. Saitko? Ekko 4 sai. Kakkonen kuulella. Eko 1, Eko 9. Eko 1. Okei, eli valmistautukaa siirtymään käskystä tonne tien oikealle puolelle. Saitko? Eko 1 valmis siirtymään. Eko 1. Yksi tippu! Yksi tippu niiltä! Tätä sektoria suoraan eteenpäin. Tätä sektoria. Joo. Tästä. Sitten tullaan sinne oikealle, eli koukataan. Tehdään se L-koukku. Mennään tuolta. Joo. Oot sä Seku mukana? No sit mennään. Pakotetaan se vaihtaa asemaa, kato. Eko 2, Eko 9. Ripeitä liikkeitä. Seku, älä jää paikalle, se ampuu sut. Kakkonen kuulolla. Ootko siirtynyt ison tien länsipuolelle, eteläpuolelle jo? Ei vielä, suorittaa siirto tuota pikkoa, Martin vähän lipasta. Heikki liikettä, älä jää paikalle. Eko 3, Eteenpäin. Ei me voida päästä Heikkiä eteen noin paljon. Jos te näette sen BMP, niin menkää samalla tasolla. Joutas pitää mennä rippra. Eko 9, Eko 4. Menetin Temarin. Onko ne omia? Voi. Teppo! Yksi tippu! Selkeä, ota valtaa nyt! Ota nyt eteenpäin! Onko ne omia? Ei oo vihollisia. Alas nyt selkeä, alas! Heikkis, pystytkö suojaamaan? Ne on kaikki tossa, ne väijyttää tietä. Tuolta joku kiertää. Tuollakin menee sitten, oliko se vittu keltaisia kaikki? Ei oo välttämättä. Tuo meni vittu kävelle vaan sieltä. Nappaa ne pois sit sen. Tuolla kävele. Tuolla meni kävelle. Odota, nyt ammutaan, nyt on 12. 12 suoraan itsään. Onko se keltaisia vai ei? Keltaisia. Juokse! Sain pari sieltä. Vetäytetään, mäkin sain yhden. Ykkönen, 3, tilanne. Heikki, ota irti. Sain.
Siihen asema, siihen asema. Seko! Kulket vittuun nyt! Mä kuulen tuolla huudan. Asemat. Vaihtakaa asemat. Mihin? Tähän vaan. Meinaat vaan sinne vaan. Se on pakko nyt koukata. Lento 2 tiedottaa, punainen on kaivautunut tonne aika syvällä, hyvissä asemissa. Sergei liikettä! Vauhtia, vauhtia, vauhtia! Noniin, sä kuulet Sergei, missä konekivääri laulaa. Heikki. Konekivääri laulaa tuolla. Ammutaan sinne, eli tulilinja sinne. Test fire! Hui saatana kun menee pitkälle. Hyvä luoja. Elikkä Vitali. Joo. BMP piste haltuun tuolta. Okei. Okei, selvä. Markus. Otta siitä joku hyvä väijypaikka. Joo. Onko meillä mitään tietoa, missä vihollinen liikkuu? Ei. No. Niin, sä tulit äskeisessä ryhmässä, eikö tullutkin? Äskeisessä, juu. Niin, joo, eli BMP sitten tonne vaan. BMP. Joo, BMP. No se pitää saada puolustus, siis pitää tuhota ne panssarivaunut. Juu. Saada se omalla puolella. Joo. Onko vihui näkynyt yhtään missään? Ei. Menkää nyt sinne BMP:lle hyvänen aikaa. Mitä? Voi jumalauta, menkää nyt sinne BMP:lle. Punaisia kyydissä. Voiko se punaiset näyttäytyy? Ekkoille tiedoksi Bravo. Joo. Vastataan. Dennistäkin Jacksonit ja painoin. Mihinkä te ootte menossa? Mä oon menossa tukikohtaan. Hyvä. Se auto jää siihen, että jatkatte tosta Blatzerilla. Sami! Siitä mä en tiedä minne te menette, mutta me ainakin jätetään maksaa muuta. On toi auto mennä. Joo, toi vihreä auto vie teet baseen. Ja mitä? Toi vihreä auto vie teet baseen. Alright. Näetkö sä mitään miinoja on? Rikkinäisiä. Mitä? Me oltais kylään menossa. Mihin kylään? Niiden kylään. Menkää vaan. Гранатомет. Нет. Смотри. Ты Сергей знает. Конечно, знаю. Русская же. Да. Смотри в лоб сидит. Нет, у нее патронов. Так стреляет. Обувка. Чего? Обувка же называется. Подбувка, как она называется? ГП-25. Подствольник он Подствольник, ну да. Вот этот, что не будет стрелять, как он называется. Предохранитель. Вот. Гранату вставляешь. Вот заряд. Ну, Сергей знает, как дальше. Целишься, только вот смотри, в расстоянии как-то узнать надо. Немножко, если далеко да, стреляешь. Ну вот надо уметь вот этим пользоваться. Да. Ну, лучше поближе подойдите и шлепните. Только если будет желтая машина. В желтую машину. В желтую машину, которая не умерла. Она одна у них осталась, да? Нет, а там может быть машина, может быть БМП, может и что угодно быть. Но сейчас это на перекрестке. Как вы выйдете на перекресток, сделайте там засаду. Потому что это, через тот перекресток только они могут разъезжать. Вот, будете шлепать. Я туда еще гранатчиков подгоню потом. Hyvä. Eli nyt sinne asemiin, paladiinimiehet, risteykseen.
Vapauttakaa siellä olevat väet, jotka haluaa päästä huoltamaan. Menkää. Se on oma väki jo. Niillä on yksi paladiini. Eli toihan on se tie, mitä ainoastaan ne pääsee nyt kulkemaan. Jos tulee keltainen, oli sitten mikä tahansa, niin antaa laulaa vaan. Tiedättekö se elastisen? Anna se soida. Saako siellä keittää kahvia? Saattaa tehdä ihan mitä vaan. No niin. Siellä on kakkosta. E-piste haltuun, eli sinne vaan puolustusasemat tällä riviin, että tuolta päin ei pääse yllättää. Tiedätte varmaan drillin. Tarkistakaa mitä siellä rekassa tapahtuu, mutta älkää nyt ilmiantako ittenne. Selvä. Taitaa olla meidän Ehasan EB toi noini. Ketä ammutaan? Tien toiselta puolelta ammutaan kellaset kai. No niin, siinähän onkin sitten. Tässä on vastustaja aivan jossain parin metrin takana meikäläisen selän takana, en tiedä missä. Ampuu meikäläisen pään yli kirjaimellisesti äsken noi tyypit tohon. En mä nyt olen ihan vielä, mitä vittua taas tapahtuu. Nyt sitten ihan vitun tarkkana. Defenderi